Olen Jouni Hytönen, Suomen tiettävästi ainoan virallisen terapiataksin kuljettaja. Minulle saa vaikka vittuilla luvan kanssa. Terapiataksin ideana on se, että puhuminen auttaa. Kuuntelemalla, kun psykiatrit tienaa elantonsa, voi rohkeasti avautua myös negatiivisista asioista, sillä se siitä sitten ilot muuttuu. Tässä on lisäpalveluja ja optioita sitten tämmönen hieno teini-iän peltorallityylinen sivuluisupalvelu. Sitten sieltä löytyy halkoja takakontista. Mukava mennä vaikka johonkin hienolle nuotiopaikalle juomaan pilsneriä ja polttaa nuotioa. Ja kovemmille tenumielle siellä on sitten lasoliakin. Laskuvarjo. Jos oikein niin helvetisti vituttaa, että tekisi mille jyrkänteeltä hypätä alas, niin mä tarjoan vielä semmoisen viimeisen pelastusrenkaan, että voi ottaa syliin varjoja ja heittää ilmaa. Paras palaute tästä terapiataksitoiminnasta tulee oikeastaan siitä, että ihmiset lähtee hymyssä suin pois kyydistä. Tämä on ainakin paremmalla tuulella, mitä ne on tulleet.